En aio jatkaa ihan tuolla samalla teemalla, josta eilen, jota käsittelin eilen, vaan nyt siirrymme katselemaan kristikunnan tulevaisuutta. Siihen liittyy myös erottamattomasti Israelin kansakuntana, koska sitä ei voi erottaa näistä Jumalan lopun aikoihin liittyvistä profetioista millään tavalla. Paavali kirjoitti mielenkiintoisen osion tästä kokonaisuudesta, johon myös Israel kansakuntana liittyy Tessalonikaiskirjeeseen, sen ensimmäiseen sellaiseen, ja lukuun 5 ja siitä sitten hieman eteenpäin. Ja tässä hän kuvailee jotain sellaista asetelmaa, asennetta, johon myöskin eilen hieman viittasin. Mutta ajoista ja määrähetkistä ei teille, veljet, ole tarvis kirjoittaa, sillä itse varsin hyvin tiedätte, että Herran päivä tulee niin kuin varas yöllä. Paavali muistuttaa nyt tessalonikalaisia jostakin sellaisesta, mistä hän on heille aikaisemmin puhunut, mitä hän piti heille tavallaan itsestään selvänä tietoisuutena. Ja tässä tapauksessa hän oikeastaan vain tähdensi sen, että koittakaa nyt painaa kallonne, että nämä asiat on teille edeltä käsin jo puhuttu. Kun ihmiset sanovat rauha ja turvallisuus, silloin turmio yllättää heidät yhtäkkiä niin kuin synnytyskipu raskaana olevan naisen, eivätkä he pääse pakoon. Nyt hän ottaa käsiteltäväksi jo toisen ihmisryhmän, josta hän käyttää yleisilmausta ihmiset. Kun hän aloitti puheensa veljet osoittamalla sen kristityille uskoville, myös teille sisaret. Ilman muuta hän teitäkin tarkoitti, vaikka harvemmin teistä teitä mainitsi. Niin nyt hän ottaa sen rinnalle toisen erilaisen ihmisryhmän, jota hän käsittelee tosiaankin tällaisena laajana yleisnimikkeenä ihmiset. Ja kuitenkin selkeästi erotettuna siitä aikaisemmasta veljet, sisaret, ihmisryhmästä. Sitten hän jatkaa taas toteamalla, että nämä ihmiset kun eivät pääse pakoon jotakin, mutta te veljet ette ole pimeässä niin, että se päivä voisi yllättää teidät kuin varas. Sillä kaikki te olette valon lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Nyt hän alkaa selventämään näitä asioita, millä tavoin tuolta taivaasta käsin asioita tarkastellaan. Kun Jumala katselee meitä tätä, tekisi mieli sanoa, säälittävää, onnetonta luomakuntaansa, joka ei tosiaankaan tunnu pärjäävän paremmin kuin tuo sisar tuossa rypisteli tuon kauniin, valkean, ehjeen, puhtaan paperin ryppyiseksi kasaksi. Ja sitten Jumala alkaa sitä pikkuhiljaa hoitamaan. Tuli vähän mieleen tuo särkynyt saviruukkuvertaus. Niin hän näkee täällä kahdenlaisia ihmisiä. Hän näkee täällä tämän ihmisryhmän ihmiset. Ja sitä Paavalikin kuvailee, että he ovat pimeyden lapsia. He ovat toisin sanoen ryhmä, joka kulkee Jumalan näkökulmasta katsottuna pimeydessä. Heille ei ole siis kirkastunut jokin asia, jotkut asiat sillä tavoin kuin meidän Herramme olisi ne halunnut. Ja erotukseksi hän mainitsee tämän kristikunnan veljet, sisaret olevan valon lapsia. Eihän mainitse laisinkaan kolmatta ihmisryhmää. Eihän mainitse jotakin sellaista, sanoisinko, oman tien kulkijoita. Me sielunhoitajina varmasti, niin kuin Arikin hyvin tietää, olemme usein joutuneet ihmisten kanssa keskusteluihin, joille kristinuskon asiat eivät ole aivan täysin selvillä, jotka ovat ikään kuin etsimässä jotakin vastausta sydämiinsä, niin hyvin usein kuulen sanottavan, että kyllä minullakin sellainen pieni usko on, että kyllä minä uskon niin kuin tavallaan omalla tavallani, mutta en minä oikein sellainen haluaisi olla
kuin nuo hihulit ja enkä toisaalta aivan sinne äärilaitaankaan mikään saatanan palvoja, en myöskään sinne halua kuulua. Mutta minulla on tämä oma kultainen keskitieni. Meidän Raamattumme, kun ei tunne tällaista omalla tavalla uskossa olevaa kultaisen keskitien kulkijaa. Meitä on vain kahdenlaisia ihmisiä aikain saatossa vuosituhansien aikana täällä ajassa eläneitä. Heidät, jotka ovat vanhurskautettuja, kuolleet uskossa Kristukseen, heille, jotka eivät sitä ole. Aivan sama asia koskee elossa olevia. On vain kahdenlaisia ihmisiä, heitä, jotka ovat valonlapsia, joille Kristus valo on kirkastunut sydämeen, ja toiset, jotka vielä ovat tämän valon ulkopuolella, siis pimeydessä. Ei ole tällaista suosittua harmaata vyöhykettä, joka on talouselämässä nykyään tavattoman suosittua, joka antaisi tavallaan ihmiselle tällaisen omatekoisen oikeuden valita itsensä, joko olemaan pelastettu tai uskoa Jumalaan tai olla sitten uskomatta, miten kulloinkin elämän tilanteetkin asiat sitten tulevat olemaan. Sitten apostoli kuvailee tällaista yllättävää tapahtumaa, jossa hän mainitsee, että kyseinen tai eräs asian tila, ajan tila aikanaan tulee olemaan tälle ihmisryhmälle sellainen, että he elävät rauhassa ja turvallisesti. Kun meidän vanha käännöksemme, 3338 käännös, tai kasin puolella tietysti mainittiin jotenkin, miten saisi vähän hauskasti, että nyt on rauha, ei hätää mitään. Se oli otsikoituna tällä tavoin. Ja nyt RK Raamattukansalle on sen tiivistänyt rauhaksi ja turvallisuudeksi. Ja kun katselen hebrealaista Raamattua, messiaanista ja juutalaisten kirjoittamaa Raamattua, niin siellä asia mainitaan myöskin tällaisena tietynlaisella olotilalla. Kaikki on niin rauhallista ja turvallista. Ja nyt puhutaan myös juutalaisesta kansasta, eikä pelkästään kristityistä ja muista maailman ihmisistä. Sillä tämä sana ihmiset, se käsittää mitä suurimmassa määrin myöskin Jumalan omaisuus kansan Israeliin. Heille ei ole olemassa mitään sellaista oikotietä onneen, sellaista oikotietä, jossa he voisivat kiertää sen Jumalan peruuttamattoman pelastussuunnitelman ja totuuden. Ja tämä on heidän eräs suuria tragedioita, etenkin juuri tänään. Kun kirjoitin tuon viimeisen teoksen, joka ilmestyi noin 6 viikkoa sitten, sen teemaksi olin ajatellut Kristus vanhassa testamentissa, jota en voinut tietenkään lainata, koska se oli hengellisen oppi-isäni rovasti Santalan otsake hänen omalle aikaansaannokselleen 70-luvulta. Sen nimeksi pitikin tulla Tuntematon Messias. Ja tämä Tuntematon Messias juuri siksi, että kuinka huonosti me oikeastaan ja me kristikunnassa tunnistamme Jeesuksen, Messiaan toiminnan, Jumalan kolminaisuuden toisen persoonan toiminnan vanhan testamentin aikana. Ja kun se ei juurikaan selviä meidän Raamatun käännöksistämme, mutta hebrealaisista Raamatun käännöksistä se käy huomattavasti paremmin selville. Ja se tuo tutkimustyö, se yllätti minutkin, joka nyt te kuulin, että olen joku iso nimi. Voi, että mä ajattelin, että voi kun vaimonikin kuulisi tuon. Koska mä en itseäni todellakaan katso miksikään isoksi nimeksi. Mä olen tällainen pikemminkin jääräpäinen tutkijatyyppi, joka haluaa tonkia kaikki asiat mahdollisimman yksinkertaisesti, että itsekin ne ymmärtää. Ja sitten pystyy niitä sitten puhumaan ja selvittelemään toisille. Ja niin sieltä löytyy aivan tavattoman paljon sellaisia
kuvauksia, vertauksia, jossa itse asiassa Jeesus olikin se toimiva osapuoli. On kymmenittäin tilanteita, joissa hän ilmestyi aikansa ihmisille. Ja kuitenkin meidän Raamattumme ilmoittaa, että Herra itse oli paikalla. Puheli, keskusteli muun muassa Abrahamin kanssa, Simsonin kanssa, monen muunkin kanssa, Jaakobin kanssa. Ja sama Raamattu sanoo hieman aikaisemmin Eksoduksen aikoihin, Mooseksen kirjan luvuissa, että kukaan ei voi nähdä Jumalan kasvoja ja jäädä eloon. Siis olemmeko me jonkinlaisen tällaisen ristiriitaisen asian kanssa, ilmoituksen kanssa tekemisissä? Ei suinkaan, vaan aktiivinen toimija oli hän, josta meidän Raamatun käännöksemme, ja melkein voisi sanoa ruotsinkieliset useimmat ja englanninkieliset ja valtaosa, käyttää yksinkertaisesti nimitystä Herran enkeli. Erottamatta Herran enkeliä esimerkiksi näistä enkeleistä, Mikael, Gabriel, jotka Raamatussa mainitaan sanansaattajina, viestintuojina, ilmoitusten antajina ja niin edelleen. Tämä Herran enkeli on kuvattu hebreankielisissä Raamatuissa pääsääntöisesti nimillä Jahve, Adonai, Elohim, siis näillä Jumalan lausumattomilla nimillä. Ja se antaakin tähän aivan uutta syvyyttä. Se antaa meidät ymmärtämään, että Jeesus oli tämä aktiivinen jumaluuden toinen persona, joka oli tuo toimiva osapuoli näissä useissa Raamatun kertomuksissa. Ja tämä on nyt jotenkin jäänyt kadoksiin meiltä suomalaisilta Raamatun kääntäjiltä ja myös kansainväliset. En minä heitä halua moittia, enkä halua väittää, että itse ymmärtäisin tai tietäisin ja osaisin kääntää paremmin. Mutta mä katson, mitä hebrealaiset alkutekstit ja Raamatun kääntäjät ja kirjoittajat mainitsevat, niin esimerkiksi psalmi 110. Herra sanoi minun herralleni. Miten te sen ymmärrätte? Alkuteksti mainitsee, Adonai sanoi Elohimille. Eli Jumala, isä, puhui pojalle. Se antaa sille aivan uutta syvyyttä ja ymmärrystä Jeesuksen aktiivisesta toiminnasta jo tuon vanhan testamentin puolella. Jo luomiskertomuksessa kaikki on luotu hänen kauttaan. Mikä on luotu ei ole, tai on tapahtunut hänen kauttaan. Hän oli se aktiivinen toimija siellä. Ja tämä antaa aivan uutta syvyyttä myöskin ymmärtää, miksi juutalaiset suuttuivat häneen niin valtavasti. Miksi he suuttuivat ovat edelleenkin vihoissaan nasaretilaiselle, joka uskalsi sanoa, minä olen. Käyttää siis Jumalan lausumatonta nimeä. Hän käytti sitä kymmeniä kertoja. Hän rinnasti itsensä Jumalaan. Siksi se oli eräs hänen kuolemantuomionsa syy. No, me tiedämme paremmin, että profetioiden täytyy toteutua. Kun minulta kysyttiin muutamia päiviä sitten netin kautta, aivan kuin olisi jonkunnäköinen puhevastausautomaatti, jälleen yhden kerran Jeesuksen tulemuksesta. Ja sitten tämä kysyjä perusteli minun tai perusteli tuon kysymyksen siihen, että oli jostain netti YouTube-versiosta löytänyt jonkun puheistani, jossa olin siteerannut tätä Jeesuksen ylöstempaamiseen liittyvää kysymystä, siis seurakuntaan liittyvää kysymystä. Johanneksen 14. luvun 3. ensimmäisellä jakeella. Ja hän perusteli sen mielestään, että olen täysin väärässä. Se on ensimmäinen asia yleensä, jonka saan tietää. Ja sitten hän perusteli oman näkemyksensä siitä, mitä Jeesus todella mahtoi sillä asialla tarkoittaa. Luen sen teille, koska tämä liittyy tähän kokonaiskuvaan myöskin tähän rauhaan ja turvallisuuteen ja siitä eteenpäin tulevaan Herran päivään ja niin edelleen. Köhö.
Siis Johannes 14.3. ajatta. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Jo ensinnäkin tässä palaamme heti välittömästi Jumaluuden kahteen persoonaan, ilmaistuun persoonaan. Jos Jumalaan täytyy uskoa myös Jeesukseen. Jos ei usko Jumalaan, ei voi myöskään uskoa Jeesukseen ja päinvastoin. Ei kukaan tule isääntykö, paitsi minun kauttani, sanoi Jeesus. Uskokaa siis Jumalaan ja uskokaa minuun. Ne ovat siis yksi ja sama kokonaisuus. Sitten hän jatkaa. Nyt huomatkaa, hän puhui opetuslapsille ollessaan ihmishahmossa vielä täällä maan päällä. Minun isäni talossa on monta huonetta, ellei niin olisi. Sanoisinko minä teille, että menen valmistamaan teille sijaa? Jeesus on siis puhunut opetuslapsille näistäkin asioista aikaisemmin sille, että sanamuoto viittaa siihen, että hän tavallaan toistaa heille jotakin sellaista, mitä hän on aikaisemmin jo kertonut. Vaikka minä menenkin valmistamaan teille sijaa, siis sinne isän kotiin, ja isän koti on varmasti me kaikki ymmärrämme, se on taivaassa. Vaikka minä menenkin valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät luokseni. Nyt tullaan tähän erikoiseen kysymykseen. Otan teidät luokseni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Tämä on hyvin jännittävä, sillä nyt hän käytti jälleen tätä minä olen, siis termiä, joka on hebreaksi ehjeä, arameaksi anahu ja kreikaksi egoeimi. Siis nyt hän kertoi, että hän tulee hakemaan meidät täältä pois ja vie teidät sinne, missä Jumala on. Se on tämän koko asian ydin. Ja kun tämä kysyjä, tai joka näistä asioista väitteli kanssani, tai kertoi anteeksi oman mielipiteensä, niin hän sanoi, että se tarkoittaa sitä, että hän tulee vaan sinne tänne maan päälle Pyhän Henkensä kautta asumaan meihin. Ja silloin koko tämä taivaallinen kotiasumus olisinkin täällä meissä itsessämme täällä maan päällä ja tulevassa 1000-vuotiaassa valtakunnassa, jotka ovat kyllä kaksi aivan eri asiaa. Kun sitten vastasi hänelle, että hyvä ystävä, tässä kyllä puhutaan aivan toisesta asiasta, hän tulee takaisin. No miten hän voi tulla takaisin, jos hän kerran jossain jo on? Hän tulee takaisin ja vie teidät mukanaan tai ottaa teidät mukanaan, kumpikin käännös on yhtä oikea. Nyt kysytään, puhutaan siis seurakunnan ylösotosta. Tämä on se meille eräs sellainen kirkkauden toivo. Se on se sellainen valo siellä putken päässä, johon ainakin minun näköalani suuntautuu koko ajan. Silloin me vapauudumme tästä kuolemanruumista, niin kuin Paavali sanoo. Silloin meidät koetaan kirkkauteen. Me saamme aina olla hänen kanssaan. Nämä on jotakin sellaisia asioita, jotka tulisi ymmärtää sellaisena lupauksena, jonka on itse Jumala antanut. Ja johon me voimme myöskin ankkuroida kaiken uskomme, kaiken tietomme. Ja myöskin luottaa tulevaisuutena, että tämä on eräänä päivänä totta. Kumpa tämä olisi selvinnyt myös hänen aikansa juutalaisille, hänen omaisuuskansalleen. Mutta valitettavasti he törmäsivät tuohon sadukelaiseen ongelmaan 2000 vuotta sitten, joka totesi, että ei kukaan voi sanoa olevansa Jumalan. Täällä kukaan ihminen ei voi sanoa olevansa Jumala, vaikka Jeesus teki kaikkia niitä tekoja, joita yksin ja ainoastaan vain Jumala voi tehdä. Hän paransi sairaita, hän hallitsi luonnonvoimat, hän herätti kuolleita ja mikä kaikkein pahinta juutalaisen näkökulmasta, hän antoi syntejä anteeksi, jonka he liittävät yksin ainoastaan vain Jumalan oikeuteen. Jeesus samaisti itsensä aikansa juutalaisille
Messiaana, Hamasiaana, niin kuin me tuossa lauloimme tai kuulimme laulettavan. Mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan, niin kuin puolestaan Johannes kirjoittaa. Ja sitten siitä tämän koko paketin aivan uusiin ulottuvuuksiin, kun hän toteaa, että mutta kaikki, jotka ottivat hänet vastaan, hän toi voiman tai oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Kun olen käsitellyt tuossa teoksessani myöskin aihetta, miksi juutalaiset eivät ottaneet Jeesusta vastaan. Se ei ole itse asiassa niin yksi selitteinen asia kuin että saddukealainen papisto silloin, joka liihitteli roomalaista miehittäjää, eivät suhtautuneet hänen jumalallisella arvokkuudella, vaan hylkäsivät hänet. Kyse on paljon laajemmasta kokonaisuudesta. Me voimme tietysti olettaa, että jos leikkiä tällä ajatuksella, joka varmasti on kaikkien uskovien mielessä joskus käynyt, entäpä jos he olisivatkin ottaneet hänet vastaan Messiaana, niin minkälainen maailma olisi tällä hetkellä? No ainakin se olisi sellainen maailma, jossa Jumalan ennalta ilmoittamat profetiat eivät olisikaan toteutuneet. Sillä koko tuo prosessi kaiken kaikkiaan maailman luomisesta eteenpäin, ihmisen luomisesta eteenpäin, tähtäsi ihmisen ja Jumalan välisen luojan ja luodun välisen suhteen ennallistamiseen ja korjaamiseen, joka sellaisena tulee olemaan täydellistä vasta siellä ylhäällä kirkkaudessa, ei koskaan täällä alhaalla maan päällä. Tämän päivän juutalaisuuden ongelma lähtee etsimään hyväksyntää, Jumalan hyväksyntää aivan toisista lähtökohdista. Viittasin eilen siihen ja täydennän sitä nyt tänään. Kun tämäkin, vaikka se tuntuu mahdottomalta ajatukselta, että juutalaiset aloittavat vielä kerran vanhatestamentilliset uhritoimitukset, rakentavat siis uhrialttarin, sen jälkeen temppelin, joka ajatus on itse asiassa vain pyhittää tuo uhrialttari. Ja sillä he pyrkivät tavoittelemaan yhteyttä maailmankaikkeuden luojaan ohi Kristuksen sovitustyön, joka 2000 vuotta sitten tapahtui Golgatalla. Tämä on heidän tällainen jumaluusopillinen tekninen ongelma tällä hetkellä. He ovat rakentaneet kaiken valmiiksi jo tätä varten. Miten muuta ei puutu enää kuin jonkun Israelin hallituksen antama lupa nousta ylös temppelivuorelle, aloittaa pystyttää sinne uhrialttari ja sen jälkeen aloittaa vanhatestamentilliset uhritoimitukset. Jolloin toteutuu profeetta Danielin 9. luvun jae 27, jossa mainitaan jo asiasta, joka liittyy tuohon lopun aikaan, rauhaan ja turvallisuuteen, josta Paavali mainitsi, jolloin myös tuo uhritoimitukset tullaan aikanaan lakkauttamaan. Tämä kokonaisuus on sellainen valtava tasapainoinen kooste, jossa kaikki nämä pienet eri yksityiskohdat, täyttymättömät profetiat, täyttyneet profetiat koko aika kasvattavat tätä Jumalan suurta ihmiskuntaan liittyvää palapeliä palalta ehjäksi kokonaisuudeksi. Vielä sitä puuttuu, kuten eilen taisin mainita, toistasataa toteutumatonta profetiaa, ottaen huomioon kokonaismäärän 750 toteutunutta tai kaiken kaikkiaan Jumalan antamaa ilmoitusta, niin me olemme enää marginaalissa odottamaan, mitä vielä pitää tapahtua ja millä aikataululla. Tulee siis aika, jolloin juutalaiset aloittavat vielä nuo vanhatestamentilliset uhritoimitukset. Viime keväänä pääsiäisenä itse asiassa
tapahtui jotain hyvin merkillistä. Silloin oli vielä voimassa, tai vallalla ainakin oli tuo edellinen Netanyahun hallitus. Vaalit oli toki käyty, mutta vielä ei ollut uutta hallitusta saatu kasaan. Ja niin rabbit itse asiassa Sanhedrinin aloitteesta lähettivät pääministerille kirjelmän, jossa he esittivät, että he saisivat tulla temppelivuorelle ja valmistaa siellä pääsiäislampaan. Ei siis uhrata vanhatestamentillisesti, vaan valmistaa se. Ja he perustelivat tätä sillä, että heillä on valmiina uhrialttari, joka on todellakin aivan totta. Tuolla Negevissä on tällainen kolmannen temppelin harjoitusleiri, jonne on pystytetty Mooseksen antamien ohjeiden mukaan tällainen uhrialttari. Se on tosin hieman erilainen. Se on tällaista betonielementeistä, aivan kuin Lego-palikoista koottu millin tarkalleen alkuperäisen ohjeiden mukaan annetun uhrialttarin kokoinen. Se pystytään purkamaan ja kokoamaan 2 tunnissa. Tai anteeksi, siis purkamaan 2 tunnissa ja sitten vastaavat yhtä pitkä aika kestää sen kokoamiseen tai päinvastoin. Ja he halusivat tulla Leijonaportin kautta, siis sieltä idästä, tuonne temppelialueelle. Ja ensimmäisen kerran sitten Herodeksen temppelin tuhoutumisen, niin he olisivat halunneet valmistaa tuon pääsiäislampaan. Tämä oli hyvin julkinen asiakirja. Se herätti tavattoman paljon huomiota niin islamilaisessa arabilehdistössä kuin myös tietenkin paikallisessa. Kaikki paikallislehdet julkaisivat tuon artikkelin. En muista nähneeni kylläkään yhdessäkään suomalaisessa hengellisessä lehdessä tästä mainintaa. Mutta noille ihmisille kyse oli tavattoman tärkeästä asiasta. Ja siksi pääministeri ei antanutkaan siihen lupaa, koska sen jälkeen oltaisiin käyty 3. maailmansota, ainakin jossain mittakaavassa. Mutta näin pitkällä he ovat jo tuossa valmisteluissa, jotka ennakoivat sekä kolmannen temppelin valmistumista että noiden uhritoimitusten aloittamista. Kun Yhdysvaltain edellinen presidentti Trump julisti 2018, siis tuo Jerusalemin tunnustaminen tapahtui meidänkin itsenäispäivänä joulukuun 6. 2017, ja pari kuukautta myöhemmin hän ilmoitti, että hän tulee siirtämään tuon suurlähetystön toukokuun loppuun mennessä Tel Avivista Jerusalemiin. Niin silloin Sanhedrin heräsi oikein toimivan voimalla, ja he lyötättivät tällaisen mitalin, jossa oli Nebukadnessarin kuva toisella puolella ja Donald Trumpin kuva toisella puolella. Ja sen tarkoitus oli kunnioittaa tai esittää Trumpille, että nyt kun hän antaisi valtuudet ja takaisi turvallisen toteutumiseen, niin he rakentaisivat tuon temppelin. No niin pitkälle hän ei voinut mennä tietenkään, mutta samaan hengenvetoon sitten painatettiin myöskin 1,5 sekelin temppeliverokolikko. Ja niitä on sitten myyty ympäri maailmaa pilvin pimein. Siis näin pitkällä ollaan niissä profetioissa, jotka me luemme 2500 vuotta sitten kirjoitettuina Danielin kirjasta. Ja joiden suuntaus, kulminaatiopiste liittyy juuri tuohon ajankohtaan. Temppelin valmistuminen, uhraamisen aloittaminen, antikristillinen aika, joka takaa tuon uhraamismenettelyn olevan mahdollista, ja johon myös Paavali viittasi, kun hän mainitsi näiden ihmisten sanovan, nyt on rauha ja turvallisuus. Tähän ajankohtaan, mitä nyt eletään Israelissa, Lähi-idässä, sana rauha ja turvallisuus ei liity mitenkään Israelin valtioon, sillä kaikkea muuta tuolla alueella tapahtuu tällä hetkellä. Rauha ja turvallisuus on utopiaa.
Heillä ei ole päivänkään rauhaa ollut vuoden 1948 itsenäistymisen jälkeen. Että vielä täytyy tapahtua jotakin hyvin merkittävää ennen kuin tuo rauha ja turvallisuus myös profetoituna tapahtumana on ajankohtaista. Mutta kerran se tulee sitä olemaan. Tämän päivän tekstit puhuvat aivan toista, siis uutistekstit Lähi-idästä. Tämän päivän asiat ovat, sanoisinko, kiinnittyneet tavattoman voimakkaasti Jerusalemiin jälleen kerran. Eilen niistä teille mainitsin jotakin, mutta nyt asiat ovat lähteneet siihen suuntaan, että jopa Jerusalemin ja temppelivuoren kysymyksestä voi tulla Israelin hallituskysymys, siitä voi tulla myöskin jopa uudet vaalit. Sillä niin voimakkaasti nyt kaksi uskontoa taistelee tuon paikan hallinnasta ja omistuksesta. Islam ja juutalaisuus. Ja avainasemassa on tietysti Israelin nykyinen hallitus. Uskaltaako se antaa luvan äärioikeistolle, ääriuskonnollisille piireille ensinnäkin mennä rukoilemaan tuonne alueelle ja sitten mennä vielä pidemmälle, valmistaa tuo paikka valmiiksi tulevalle uhrialttarille. En itse näe vielä tämän olevan ajankohtaista tai en usko sen olevan vielä aivan huomispäivän asia, sillä siihen liittyy myöskin tämä hyvin voimakas vaatimus arabipuolueilta, jotka vaativat, että tuo temppelivuori tullaan täysin sulkemaan pois juutalaisilta kokonaisuudessaan. Ja heille se on hallituskysymys, jos siihen ei suostuta, he hyppäivät hallituksesta pois, seurauksena uudet vaalit ja Netanyahu palaa valtaan. Ja tämä on jotakin sellaista, jota Yhdysvalloissa katsotaan kutakuinkin, niin kuin en nyt vitsi sanoa ketä, mutta se on Joe Bidenille täydellinen kauhistuks, jos Netanyahu palaisi valtaan. Hänen vanha kistakumppaninsa, josta hän ei koskaan saanut niskalenkkiä, kun Obama aikana 8 vuotta neuvotteli ja koitti saada Netanyahulta lupaa kahden valtion malliin, niin nyt Netanyahu saattaisi jopa olla myöntyväisempi lähtemään, jos hän palaa valtaan, ymmärtämään ääriuskonnollisia piirejä ja sallimaan ehkä jopa tuon temppelin rakentamiseen liittyvien tapahtuvien etenevän. Niin pienistä asioista tuolla ollaan kiinni tuolla Lähi-idässä, että meille ehkä ne juuri siksi eivät yllätäkään meitä täällä Suomessa, ainakaan meidän hengellisiä piiriä. Kun puhutaan temppelivuoresta ja siellä rukoilemisesta. Kuinka monta kertaa olen käynyt tuolla ryhmän kanssa tuolla vuorella ja aina meitä tietenkin teroitetaan, etenkin naisia pukeutumisen suhteen, ei saa oikeastaan näkyä yhtään mitään. Ja ehdottomasti te ette saa olla sen näköisiäkään, että te rukoilisitte. Mutta joo, totta kai, mutta jos joku yskii nyt ja painaa päänsä alas ja yskii, niin silloin voi olla, että lentää ulos tuolta temppelivuoren alueelta. Sillä muslimit ovat näiden asioiden kanssa äärimmäisen yliherkkiä. He kokevat sen, että kaikki, mikä vain viittaakin rukoilemiseen, on heille pyhäin häväistys, koska heidän mukaansa tuo alue kuuluu yksistään islamille. Ja näiden asioiden kanssa tullaan vielä taistelemaan ja käymään todellakin rajua kädenvääntöä, ennen kuin tuonne alttari pystytetään ja sen perässä sitten kolmas temppeli. Se on kuitenkin aika, jota me seurakuntana tuskin tulemme näkemään, ainakin siinä kulminaatiopisteessä viimeistään tapahtuu tuo Jeesuksen ilmaisu, tulen takaisin, vien teidät mukanani, jotta te saisitte olla siellä isän kodissa, missä minäkin olen. Ja nämä asiat liittyvät sitten puolestaan tuohon Tessalonikaskirjassa mainittuun rauha ja turvallisuus, joka koskee ihmisiä, siis myös juutalaisia.
jotka saavat tuon ensimmäisen 3,5 vuoden jakson tuosta Danielin viimeisestä 70 vuosiviikosta elää rauhassa. Ainakin heille on taattu rauha ja turvallisuus. Sama rauha ja turvallisuus ilmaistaan myöskin Hesekielin luvussa 38, kun Gogin sotajoukot hyökkäävät Israeliin. Ajankohta on tuon vaivan ajan puolivälissä, kun ne hyökkäävät Israeliin. Ne hyökkäävät maahan, joka asuu rauhallisena, turvallisena, luottavaisena, suojattomana myöskin ja ilman ja oikeastaan tavattoman äveriäänä ja rikkaana. Näiden kaikkien tällaisten irrallisten raamatun kohtien, no Gogin sota ei mikään irrallinen kohde, se on 38-39 luvuissa kuvattu, sanoisin kuin maailman historian kaikkein merkittävin tapahtumasarja, koska se vetää mukanaan sitten tapahtumia ilmestyskirjasta ja aina sinne Harmagedonille saakka, Kristuksen paluuseen saakka, uuteen Jerusalemiin, vaan ajankohtaan, jolloin myös maa jaetaan ja jolloin on tuo 1000-vuotinen rauhavaltakunta alkamassa. Me olemme kuitenkin kristikuntana ja uskovina nyt sellaisessa profetaalisten näköalojen ruutitynnyrissä, niin kuin tämä otsikko näille päiville oli ajateltu, jossa pienetkin tapahtumat voivat laukaista koko tuon tapahtumasarjan sitten räjähtämisen eteenpäin ja profetioiden toteutumisen toinen toisensa jälkeen. Sillä valtaosa noista vielä toteutumattomista profetioista ennen milleniumia, ne ovat erittäin voimakkaiden sodankäyntien, voimakkaiden luonnon mullistusten, maanjäristysten, tsunamien, myös erilaisten tällaisten tuhohyönteisten valtaaman aikana. Ja niin kuin Jeesus itse sanoi, myöskin kulkutauti. Kulkutaudit ovat tuolloin yleisiä. Nyt me tietenkin, hän käytti sanaa, joka voidaan kääntää rutoksi, kulkutaudiksi. Ja nyt me voisimme ehkä puhua koronasta, vaikkei nyt ihan vielä olekaan niin voimakas korona menneillään. Kuitenkin kaikki tällaiset ilmiöt liittyvät näihin lopun aikoihin. Ja näiden tällaisten tapahtumien keskeltä meidät on luvattu viedä pois. Ennen kuin nämä täydellä voimallaan kohtaavat näitä ihmisiä, ja jotka eivät pääse siitä pakoon. Mutta me emme ole pimeyden lapsia. Meille on näistä asioista ilmoitettu. Meille on sanassa selvitetty. Jumala ei ole salannut Raamatusta yhtään mitään. Se ei ole mitään salatiedettä eikä siellä ole numerologia, joka avaisi näitä asioita, vaan kaikki Jumalan ilmoitukset ovat nähtävissä. Salaisinko minä palvelijoiltani profeetoilta, mitä aion tehdä? Meidän on vain osattava lukea ne oikein, ymmärrettävä oikeat kontekstit, siis mitkä liittyvät toisiinsa. Ja tulkittava myös samalla näitä aikaimerkkejä, jossa me elämme. Tämä kokonaisuus tekee meistä valon lapsia ja jättää tuon pimeyden lapset sinne kulkemaan sitä laveaa, leveää tietä, joka johtaa lopulta kadotukseen. Ja nyt tulen tähän loppuun sitten seurakunnalle ja meille jokaiselle kristityille osoitettuun, en sano vetoomus, vaan muistutus. Meidän tehtävämme ei ole katsella vierestä, kun tämä pimeyden vallassa oleva ihmiskunta kulkee kohti kadotusta, vaan meidän tehtävämme on kertoa heille evankeliumin hyvä sanoma. Meidän tehtävämme on kertoa heille, mikä on ainoa tie isän luokse. Ei mikään oikotie, eikä mikään yksi sellainen mahdollinen tie, vaan se yksi ainoa tie, josta Jeesus itse sanoi, kuten mainitsin. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö paitsi minun kauttani. Tätä Jeesus tietää. Me seurakuntana olemme
oikeutettuja, sanoisinko velvoitettuja, viestittämään eteenpäin. Se on se meidän seurakunnallisen tehtävämme ydin. Kaikki muu, mikä palvelee seurakuntaa, seurakuntayhteisöä, mikä rakentaa jokaista kristittyä uskovaa, se tähtää tähän jaloon päämäärään. Se tähtää siihen päämäärään, että me, jotka olemme valon lapsia, me ojennamme valon soihdun heille, jotka kulkevat pimeydessä. Tätä koskee myöskin Israelia Jumalan omaisuuskansana. 98% maailman juutalaisista, jotka tunnustavat siis juutalaista uskoa, kulkevat vielä tuossa pimeyden lasten joukossa. Niin pahalta kuin se tuntuu sanoakin, tämä on totuus. Siksi evankeliumia ei saa milloinkaan unohtaa juutalaisilta. Se on aivan yhtä tärkeää kuin se on meille, meidän naapureillemme, kotiväellemme, omaisillemme, sukulaisille, työtovereille, kelle tahansa. Sillä Jumala ei katso henkilöön. Siksi se on meidän seurakuntaamme tällainen kokoava ydinvoima, jonka pitäisi olla se kirkas näköala meidän sydämissämme, miksi me olemme kristittyjä. On valtavan hienoa, on valtavan upeaa, että me saamme kokoontua yhteen, rakentua yhdestä yhteisestä uskostamme. Mutta sen pitäisi palvella sitä päämäärää, että me ymmärrämme myöskin, että kun me lähdemme täältä hienoista kirkkosaleistamme tuonne ulos pimeään maailmaan, että me viemme tätä maailman parasta viestiä sinne eteenpäin. Me olemme saaneet siihen valtuudet ja me olemme saaneet siihen maailman kaikkeuden kaikkein tärkeimmän voiman, Jumalan pyhän hengen, joka on meidän sydämiimme asetettu. Ja hän jopa kulkee meidän edellämme valmistamaan niitä hyviä tekoja, jotta me niissä vaeltaisimme. Jumala on siis jo itse valmistanut tiettyjä polkuja teitä, ja meidän tehtävämme on kulkea näitä teitä ja olla aina hänen käytettävissään, jotta tuo maailman paras sanoma tavoittaisi ihmisiä. Tämä on se sanoma, jonka teille halusin tänään välittää. Evankeliumi ja myös juutalaisille kohdistuva evankeliumi. Sen parempaa siunausta me emme voi juutalaisille sisarille, veljille antaa kuin se tietoisuus, missä he viettävät iankaikkisuutensa. Se, että heillä on Jumalan heidän silmilleen ja sydämilleen, korvilleen rakentama peite vielä olemassa, ei poista sitä tosiasiaa, että meidän on siltikin rahoitettava tuota peitettä Jumalan sanalla, viestillä Kristuksesta, viestillä hänestä, joka on myös heidän Messiaansa. Se, että ottavatko he sen vastaan, sille me emme voi mitään. Koska valtaosa kuitenkin tuosta kansasta joutuu käymään läpi vielä tuon rauhan ja turvallisuuden jälkeen seuraavat ajanjaksot, jotka puhuvat Jaakobin ahdistuksesta, Herran päivästä, Herran vihan päivästä, Herran vihan ja koston päivästä, joka koskee ihmisiä. Siis kaikkia uskomatonta väestön osaa koko globaalissa maailmassa. Meidän tehtävämme on pitää esillä niitä asioita, joihin me uskomme, joihin me olemme saaneet hengen vakuudeksi sydämiimme, ja jotka lopultakin johtavat sille ainoalle kapealle Jeesustielle, joka johtaa myös iankaikkisen elämään. Se on se viesti, minkä Jumala on minun sydämelleni tänään laskenut. Ja uskon, toivon, että myöskin tämä sanoma voisi nyt pureutua, kaivautua meidän jokaisen sydämiin, ajatuksiin, ymmärtämään se tosiasia, miksi
Me saamme olla kristittyjä. Me olemme armosta pelastettuja syntisiä, jotka olemme saaneet lahjaksi tuon vanhurskauden. Ja niin kuin apostoli Pietari asian ilmaisi, julistaaksemme hänen jaloja tekojaan, joka on meidät pimeydestä kutsunut ihmeellisen valkeuteensa. Käymme rukouksiin. Taivaallinen Isä, kiitos tästä hetkestä. Kiitos tästä hengen täyttämästä hetkestä sinun pyhien kasvoisi edessä. Herra, näet täällä monen ystävän sydämen nyt, josta kohoaa nyt kaipaava rukous sinne taivaan valtaistuimen eteen. Voi Herra, kuule, vastaa, auta, paranna ja pelasta. Hyvä ystävä, seuraavien hetkien hiljaisuuden aikana kohota nyt kaikki ajatuksesi ja keskitä ne juuri niihin rukousaiheisiin, jotka haluat nyt, että Jumala kuulisi. Ja meillä on kanava sinne, Jumalan hengen vaikuttama. Meidän suuri esirukoilijamme, meidän veljemme Jeesus, joka istuu Isän oikealla puolella. Ja hän elää aina rukoillakseen meidän puolestamme, meidän epäonnistuneiden, syntisten, armosta pelastettujen, hänen lapsiensa puolesta. Ja kiitos taivaallinen Isä, että näet nämä sydämet, kaipaavat kädet, kaipaavat kysymykset, ne, jotka etsivät vastausta monen pitkään rukoustaisteluun. Voi Herra, vastaa sinä sieltä taivaastasi. Kiitos, että olet luvannut niin tehdä ja luot meihin uuden puhtaan sydämen ja nöyrän vahvan hengen, niin kuin Daavid asian ilmaisi. Että me olisimme sinun sanasi kuulijoita ja meistä tulisi myös sanan tekijöitä. Voisimme olla ilona, valona, rauhan sanoman levittäjänä tässä pimeässä maailmassa. Opeta meitä laskemaan myös päivämme oikein, että saisimme tuon viisaan sydämen. Osaisimme lukea näitä ajan merkkejä, yhdistää ne sinun pyhän sanasi ja ymmärtää, kuinka lähellä on sinun tulemuksesi, kuinka lähellä on se hetki, jolloin tulet noutamaan omasi pois täältä pimeästä maailmasta. Kiitos Isä, että saan sinun palvelijani siunata jokaista rukoilijaa, että sinä vastaat heille tahtosi mukaan. Ja tapahtukoon, Isä, sinun hyvä tahtosi kaikessa, Jeesuksen nimessä. Aamen.